Minä olen Santeri Inkinen ja lähtösi Lappeenrannasta. Minun rooli on puolustuksen takakenttä valmennus ja sitten oikeastaan tuo meidän heittopuolustus, niin Petri Pellisen kanssa katsotaan sitä sitten yhdessä aina minttiin. Pelivuosia tuli 8 ja sitten nyt tosiaan 3. kausi lähes valmennuksen mukaan. 2018 muutin Kuopioon ja tuli Steelersiin pelaamaan. 2 vuotta pelasin ja nyt sitten 3. vuosi lähtee valmennuksen kanssa. Kyllä se on varmaan 2 peliä pakko sanoa. EM-kisat Vantaalla 2018 ja sitten Frankfurtissa semmoinen reilu 10 000 katsojaa oli pelissä, niin oli ihan kiva pelaa. Nyt on paha. Vaikein on varmaan valmentaa sellaista panoksetonta peliä. Eli silloin kun panoksia ei esimerkiksi ole jossain runkosarjan viimeisessä pelissä, niin siihen on ehkä jotenkin vaikea valmistautua, kun on sitten taas tähtäin siellä playereissa tai muussa vastaavassa. Juttelin hyvin varmaan Aaron Rodgersin kanssa pelistä. No, se on aika kova jätkä pelaa jenkkifutista. Totta kai finaaliin ja 3. sormussora. Soittolistalla soi aika laidasta laitaa tällä hetkellä. Ihan sieltä räpistä rockiin. Suuremmaksi olisi ulkomaalaista, mutta kyllä se suomalaistakin osassa. Lempiruoka nyt oikeastaan ihan peruskotiruuat. Ja ei ole oikein missään vaiheessa pitänyt karsia mitään. Et varsinkin silloin urheillessa, niin silloin ei tarvitse karsia mistään. Mutta nyt ehkä, kun ei urheile niin paljon, niin ehkä pitää nyt miettiä enemmän, mitä syödä. Henkilökohtaisen juhlaksi nyt oikeastaan isompana vaan aikaa. Tulee tosi paljon käytetty aikaa ja mietitty päivittäin puolustuksen pelikirjaa, kutsuja ja miten ollaan vaan valmiimpia kauteen ja voitetaan.